Moi kaikille, huomenta ja kiitos kutsusta. Mä katson, että mulla on yksi kuvakin tuolla taustalla. Painaks mä jotain nappia, että mä saan sen liikkeelle? Ehkä näin. Tosiaan ihan mahtavaa päästä teitä tapaamaan ja kertomaan vähän mun historiasta. Mä oon tällä hetkellä Ramboll Finlandin toimitusjohtaja Suomessa. Meitä on Suomessa noin 2500 konsultointia tekevää työntekijää. Ollaan ympäristö-, rakennus-, liikennealalla pääosin. Mutta en ole puhumassa Rambollista, olen kertomassa vähän siitä, että miten minä olen tähän rooliin ja tähän tehtävään päätynyt. Päätynyt on nimittäin oikea sana, mulla ei ole koskaan ollut mitään kauhean tarkkaa urasuunnitelmaa. Ja silloin kun mä oon aloittanut Otaniemessä opiskelut vuonna 1997, tässä salissa taisi ensimmäistä kertaa istua silloin, niin mä mietin, että mähän en tänne itse asiassa ehkä kuulu. Mä olin tänne päätynyt sattuman kautta. I'm sorry, I will be holding the speech mostly in Finnish, but maybe drop in some English. I understood that there are also English-speaking people in audience, and you will have something else in English also later this stage. But yes, the key message of my speech is going to be, don't worry if you don't know yet what you are going to be when you grow up. You will find the path. No miten se mun polku sitten loppujen lopuksi on mennyt? Musta piti tulla lääkäri. Alun perin musta piti tulla eläinlääkäri, mutta sitten se haave vähän muuttui, että ei kun musta tulee lääkäri. Ja mitä mä sitten lukiossa tein? Mä tietysti tiesin, että kun mä haluan mennä lääkikseen, niin mun täytyy lukea matikkaa ja kemmaa ja fyssaa. Mutta mulla ei oikein matchannut sen meidän fysiikan opettajan kanssa, joten mä lopetin fysiikan lukiossa kesken, mikä oli tosi fiksua ajatellen tulevaisuutta. Mutta se tarkoitti sitä, että sitten kun mä olin kirjoitukset selvinnyt, niin mä tiesin, että mun pitää jossain vaiheessa fysiikka lukea, että mä voin edes hakea lääkikseen. Tarkoitti mulle välivuotta. Mä luin sitten sen välivuoden aikana sen fysiikan itsekseni. Helpompiakin tapa on olemassa, eli jos olette lukiossa ja luette fysiikkaa ja haluatte lääkikseen, niin lukekaa se siellä lukiossa. Mutta mahdollista on vielä korjata, jos semmoinen hölmöys tuli tehtyä niin kuin mulla. Mä olin töissä silloin ja sitten samaan aikaan luin sitä fyssaa ja muutenkin lääkistä varten matikkaa ja kemiaa. Mä olin myös kertauskurssi lääkistä varten ja siellä yksi kaveri sitten vielä silloin tehtiin paperisia lomakkeita, hakulomakkeita. Toi hakulomakkeita, että hei, Otaniemeen, silloin sen teknilliseen korkeakouluun, on samoja aineita kuin lääkikseen pääsykokeissa. Haetaan myös sinne. Ja niinhän me laitettiin hakemukset sisään ja mä kävin 6 eri koulun pääsykokeissa. Pääsin sisään kaikkiin muihin paitsi sinne lääkikseen ja Otaniemeen. Mulle puhelinpalvelussa sanottiin, että pisteet ei riittänyt Otaniemeen. Kunnes parin päivän päästä mulle tuli kirje kotiin, jossa sanottiin, että tervetuloa rakennusosastolle Otaniemeen. Ja mä soitin perään ja kysyin, että mikä homma. Että mulle kerran jo sanottiin, että mä en päässyt sisään. Ja kerrottiin, että sä oot päässyt sisään toiselta varasijalta. Jes, okei. No niin, mä valitsin, että mä tuun tänne. Ja vähän luen fyssaa ja kemmaa ja sitten pyrin lääkikseen. Tämmöinen urasuunnitelma mulla siis oli. Ja mitä sitten tapahtui? Nyt mennään ensimmäisiin kuviin. Tapahtui niin, että mä tajusin, että täällähän on itse asiassa tosi kivaa opiskelijatoimintaa. Ja toi haalarikuva liittyy siihen. Mä käytin mun ensimmäisen vuoden siihen, että mä opiskelin sitä fysiikkaa ja kemiaa ja matikkaa ja kävin kaikenlaisissa opiskelijajutuissa. Sitten mä pikkuhiljaa hoksasin, että okei, mä tarvitsen varmaan vähän rahaa opiskelijaelämään ja mä menen töihin. Menin töihin semmoiseen firmaan, joka teki rakennuttamista ja projektinjohtoa, eli koordinoi sitä, mitä työmailla tapahtuu. Ja tajusin, että okei, rakentamiseen voi liittyä jotain muutakin kuin ihan siellä puhtaasti työmaalla oloa. Se oli osittain sitä, mutta se oli erityisesti tiimin johtamista, ihmisten kanssa puhumista ja semmoista koordinointiroolia, josta mä itse asiassa tykkäsin. Ja niinhän siinä sitten loppujen lopuksi kävi. Päätin jäädä tänne opiskelemaan, valmistuin. En ole ollut mikään mallioppilas, mulla ei ole mitkään huippuarvosanat koskaan, mutta mä oon löytänyt ne puolet itsestäni, ne kultajyväset, jotka auttaa mua ja joissa mä oon hyvä. Ja ne on nimenomaan sitä ihmisten kanssa
kommunikaatiota tai kommunikointia, toimimista ja tiimin johtamista. Ja se on auttanut mua kaikkein eniten uralla. Totta kai mulla täytyy olla tietty osaaminen ja tietty pätevyys myös ja niihin asioihin, joita tekee, mutta eniten mä oon kokenut, että mun hyöty on siinä, että miten mä ihmisten kanssa toimin. Ja uskon, että se on ehkä huomattukin, koska mulla on sitten tullut aika kivoja työmahdollisuuksiakin. Se, mikä siellä työmahdollisuuksissa on ollut mulle tärkeää ja mikä on mua auttanut erityisesti, on myös se, että mä oon halunnut kokeilla uusia juttuja. Mä tykkään siitä, että jos mä en ihan tiedä, että mitä tulee tapahtumaan, on semmoinen yllättävä tilanne tai uusi tilanne ja sitten lähdetään miettimään, että no miten tässä pitäisi toimia. Ja semmoiseen rohkeuteen mä kannustan kaikkia. Mulle kävi niin, kun mulle mun ensimmäistä toimitusjohtajapestiä ennen tätä tarjottiin, että mä olin kotona lapsen kanssa silloin. Mulla oli puolivuotias tyttö silloin ja mä ajattelin, että mähän on kotona vielä pidempään. Ja mä en voi ottaa sitä pestiä, koska jos vaikka tuleekin toinen lapsi, niin mitä sitten? Ja se on epäreilua firmaa kohtaa, jos mä jäänkin sitten uudestaan äitiyslomalle. Mun mies oli onneksi fiksu ja sanoi, että luulet sä, että kauhean moni mies miettisi tollasta? Ja sitten mä tajusin, että voi olla, että ehkä ei. Ja sitten mä kävin sen läpi, sen keskustelun, silloisen tämän työnantajan kanssa, joka mulle sitä toimitusjohtajarooli tarjosi, että mitä jos mä jään uudestaan äitiyslomalle? He sanoivat, että ei, mitä sitten? Että totta kai, sitten sä jäät uudestaan äitiyslomalle. Ja se helpotti mua aivan hirveästi, koska mä tiesin, että nyt mä oon niinku sen pelon tuonut esille, joka mulla on, että mä oon epäreilu firmaa kohtaan tai huono työntekijä tai jotain muuta. Ja se vei sitä painetta pois. Ja mä oon tosi tyytyväinen edelleen, että mä uskallisin sen keskustelun käydä. Se voi olla joku ihan toisenlainen pelko tai ajatus, jolla te tai minä sabotoidaan itsemme niistä mahdollisuuksista, mutta se, että sen uskaltaa sanoa ääneen, käy jonkun kanssa läpi, niin se on ensimmäinen askel sen voittamiseen. Ja niinhän siinä sitten kävi. Mies päätti myös jäädä kotiin sitten, että kun lapsi oli vähän kasvanut. Mä sain sanottua, että mä tuun töihin sitten vähän myöhemmin. Mä aloitan sen sitten, kun lapsi on vuoden ja mies jää kotiin ja kaikesta selvittiin hyvin. Mutta kyllä mä oon jälkeenpäin miettinyt, että mä olin tosi lähellä sanoa, että mä en ota sitä pestiä. Ja mua olisi kaduttanut se aivan hirveästi myöhemmin. Toista lasta ei tullut, mutta miten mä olisin sitten pystynyt niinku miettimään, että oi, mulla oli semmoinen mahdollisuus, että mä en uskaltanut sitä ottaa. Ja se on se, mitä mä haluan viestiä teillekin. Kaikkea ei tarvitse tietää valmiiksi. Mä en todellakaan teidän ikäisenä ikinä olisi kuvitellut, että mä olen tässä pestissä, tällaisessa roolissa tällä alalla. Mutta niin sitä vain käy, että kun uskaltaa ottaa niitä vähän uudenlaisiakin ja yllättäviäkin steppejä, niin saattaakin löytää itsensä tosi hyvästä ja mukavasta ja onnellisesta tilanteesta. Se, mikä on tietysti myös tärkeää, kun niitä mahdollisuuksia tulee, niin miettii se, että miltä ne itselle tuntuu. Onko ne oikeita? Jos ne tuntuu vähän vaikealta, niin ne saattaa silti olla oikeita. Mutta jos ne tuntuu väärältä, jos joku tökkii siinä, että tämä ei tunnu mulle, mun arvoihin sopivalta tai jotenkin muuten, niin silloin käykää vielä tarkemmin se keskustelu itsenne ja läheistenne kanssa, että hei, miksi musta tuntuu näin? Täytyy uskaltaa myös sanoa ei. Ja siihen liittyy itse asiassa tämä toisen yläkulman kuva, jossa on mun lapsi. Ja hän on ollut mulle hyvä muistuttaja siitä, että mihin mä haluan aikani käyttää. Että vaikka tulee aivan mahtavia ja houkuttelevia juttuja töissä, niin täytyy sanoa myös ei. Koska mulla ei ole ikinä aikaa siihen, mitä mä oikeasti haluan myös tehdä, eli olla kotona ja olla perheen kanssa. Yksi tosi tärkeä asia on myös se, että pitää huolta omasta jaksamisestaan. Kun teillä on edessä opiskelupaikan valinta, se on todella stressaavaa aikaa. Kaikki sympatia ja tuki ajatuksissa teille, mutta olkaa armollisia itsellenne. Pitäkää huolta siitä, että teidän elämässä on niitä mukavia juttuja. Mulla se saattaa olla vaikka tuolla kylmässä vedessä uiminen tai ulkoilu tai mitä se sitten ikinä onkaan, lapsen kanssa ajan viettäminen, mutta pitäkää niistä rajoista kiinni. Viimeinen kuva, jossa on tuo muki ja kultainen kypärä, liittyy myös opiskeluaikaan ja itse asiassa sen jälkeiseen aikaan. Opiskeluaika on myös sellainen, jolloin tulee aivan valtavasti kaveruussuhteita. Ja niistä kannattaa nauttia. Sieltä tulee myös sellaisia kaveruussuhteita, jotka tulee olemaan työelämässä jatkossa tärkeitä.
Mä oon aina inhonnut semmoista, että lähdetään verkostoitumaan ja tekemään tulevaisuuden verkostoja työelämää varten. Mutta ne on tullut siinä samassa. Siinä kun mä oon pitänyt hauskaa ja nauttinut kavereiden kanssa opiskeluajasta. Mä toivotan teille paljon rohkeutta ja onnea tulevaisuutta varten.